Pelataan Squashin Suomen mestaruuskilpailu 2013 miesten yleisen luokan puolivälieräottelu. Kristian Rautiainen ESRC syöttää. Erik Mustonen Ylivieska Squash vastaanottaa. Paras viidestä 0-0. Syötä vaihtoa 1-0. Stroke 2-0. Kolme nolla. Syötä vaihto 1-3. Väärin. Syötä vaihto 4-1. Väärin. Syötä vaihto 2-5. Väärin. 3-5. Stroke. Sieltä vaihto 6-3. Väärin. Sieltä vaihto 4-6. Väärin. Sieltä vaihto 7-4. Syötä vaihto 5-7. Thank you.
Pääri. Syötövaihto 8-6. Syötövaihto 7-8. Syötövaihto 9-7. Stroke 10-7, eräpallo. Väärin. 11-7, erä Mustoselle. Mustonen johtaa 1-0. Viisitoista sekuntia. Mustonen johtaa 1-0, 0-0. Syötövaihto 1-0. Väärin. Syötövaihto tasan 1. Pallo tasan 1. Kaksi yksi. Väärin. 3-1.
4-1. Vasemmalta. Viisi-yksi. Väärin. Syötövaihto 2-5. Väärin. 3-5. Syötövaihto 6-3. Seitsemän kolme. Väärin. 8-3. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, eräpallo. Väärin. 11-3, erä Mustonen. Mustonen johtaa 2-0.
15 sekuntia. Mustonen johtaa 2-0. Väärin. 1-0. Kaksi nolla. Väärin. Kiitos. Kiitos. Sieltä vaihto 1-2. Out. Sieltä vaihto 3-1. Väärin. 4-1. Täältä oli 4-1. Stroke 5-1. Kuusi yksi. Sieltä vaihto 2-6. Out. Sieltä vaihto 7-2. Väärin. 8-2. Out. 9-2. Väärin. Sieltä vaihto 3-9. Sieltä vaihto 10-3 ottelupallo. Väärin. 11-3 ottelu Mustoselle, 11-7, 11-3, 11-3.